Kun sä oot ollut 10-vuotias ja sulta on kysytty, että mikä sä haluat olla isona, niin mitä sä oot vastannut? Eläinlääkäri. Mä tykkäsin eläimistä. Musta tuntuu, että mulla oli semmoinen joku erityinen yhteys eläimiin. Mä ajattelin, että mä haluan todellakin tehdä töitä eläinten kanssa, mutta nyt jälkikäteen ajateltuna niin en varmaan ikimaailmassa kyllä voisi olla. Minkälaista oli vastata tuohon samaan kysymykseen, kun sä oot ollut peruskoulun 9. luokalla? No olihan se aika semmoinen mahdottomalta tuntuva kysymys ja aiheutti paljon ahdistusta ja just sellaista se tuntui hirveän lopulliselta. Et se oli jotenkin niin kuin maailman isoin kysymys siinä vaiheessa ja sitten mä päädyinkin vähän semmoiseen hätiköityyn ratkaisuun. Menin lukioon, vaikka tiesin, että se ei ehkä ole ihan se mun paikka. Entäs minkälainen polku sulla on ollut tähän saakka, jos mietitään niin kuin koulutus ja työelämää? Joo, no sen lukion jälkeen mä lopetin sen siis kahden jakson kuluttua, että totesin siinä, että ei vaan yhtään mun paikka. Ja sieltä sitten mut ohjattiin ehkä jonkun nuorisotyöntekijän kautta tuonne ammattistartille. Ja siellä sitten pääsi tutustumaan eri aloihin niin kuin ammattikoulussa. Ja se taisi olla ensimmäinen paikka. Mä menin tuonne maalarilinjalle tutustumaan ja sitten mä olin siellä pari päivää tutustumassa. Ja se tuntui heti semmoiselta, että tänne mä haluan ja tää on niin kuin mun juttu. Ja sitten mä seuraavassa yhteishaussa hain sinne ja aloin siis opiskelemaan pintakäsittelyalan perustutkintoa. Ja siellä mä sitten suoriuduin tosi hienosti, että sain sieltä kiitettävät paperit, mutta kyllä mä sitten siinä jossain ehkä viimeisenä vuonna lopulta tajusin, että ei tämäkään ole se, mitä mä oikeasti haluan tehdä työkseni niin kuin loppuelämän. Ja en sitten niitä töitä ikinä päätynyt tekemään. Ja sitten mä siinä tein jotain ihan pientä keikkatyötä ja olin aika pitkään työttömänä. Ja sitten työllisyyspalveluiden kautta ohjauduin taidepajalle. Ja siellä mä sitten sain tämän idean, että korkeakouluun ja hain sosionomiksi. Ja niiden mun kiitettävien amispapereiden johdosta mä pääsin suoraan ilman siis pääsykokeita opiskelemaan sosionomiksi. Että ihan täys tällainen alanvaihto tuli tässä. Joo. Ja nyt on siis ekaa vuotta. Entäs mikä tai kuka vaikutti kaikista eniten näihin sun valintoihin? No kyllä mä sanon, että ihan lopulta minä itse, että kyllähän sieltä ulkopuolelta tulee paljon sitä painetta. Että no mulla on aika hyvä tilanne, että mulla ei silleen perhe ole ikinä. Aina on niin kuin luotettu siihen, että mä tiedän parhaiten, mutta paljon on sitä miettinyt, että mihin kaverit menee ja näin. Mutta kyllä sitten lopulta mä oon joku semmoinen oma intuitio on määrännyt sen, että mihin kannattaa mennä ja myös sen, että mihin ei todellakaan kannata mennä. Siihen sisäiseen äänen kannattaa luottaa, että ei se haittaa vaikka se ei heti ekalla kerralla menisi. Et yleensä siitä on aina sit jotain hyötyä, että on edes yrittänyt. Minkälaista tukea sä olisit tarvinnut silloin, kun sä oot ollut niin kuin kaikista eniten pihalla sun omista suunnitelmista? No ehkä sellaista niin kuin aitoa, mikä oikeasti pysähtyy siihen just mun tilanteeseen ja siinä niin kuin kartoitetaan sitä, että mitkä ne mun tarpeet on. Ja sitten ehkä sellainen omalla kohdalla sellainen kiireettömyys. On tärkeää, että ehkä just siellä 9. luokallakin se tuli niin nopeasti, että nyt johonkin. Että mä oon itse tosi hidas tekemään tällaisia omaa elämää koskevia isoja päätöksiä. Että mä ammattikorkeakouluukin mietin. Mutta sit se hetki vaan tuli silloin vuosi sitten. Mä päätin, että nyt tai koskaan. Yhteishaku päättyy 2 päivän päästä. Että kyllä sen sitten tiesi, että en mä olisi yhtään aikaisemmin ollut valmis. Milloin sä oot ollut kaikista osaavin ja oppivin ihminen? No mä muistan, että semmoinen ensimmäinen kokemus, mä olin siis peruskoulussa aina se semmoinen 7 ihan ok-oppilas, että en mitenkään ehkä erottunut sieltä niin kuin massasta. Mutta sitten ammattikoulussa mulla tuli ekaa kertaa se, että oikeasti se mun tekeminen, se mun kädenjälki, se niin kuin huomattiin ja sitä niin kuin arvioitiin just silleen aidosti. Ja se tuntui tosi hyvältä ja se kannusti niin kuin tekee huolellisesti. Ja myös se semmoinen kritiikki, koska siitähän sitten oppii ja sitten tekee aina ensi kerralla paremmin. Että se on sellainen, mikä on jäänyt mulle mieleen. Ja minkälainen sä oot oppijana? No mä luulin pitkään, että mä oon semmoinen käytännön oppija. Sen takia se lukio ei lähtenyt yhtään. Ja mä ajattelin, että siellä ammattikoulussa, kun käsillä saa tehdä, että mä oon niin kuin
siinä paras. Mutta kyllä nyt sitten aikuisiällä mä oon tajunnut, että mä oon tosi analyyttinen ja pohdiskeleva. Ja oon myös ulkopuolelta sitten saanut palautetta siitä, että nyt mä oon oppinut tavallaan valjastaa sen siihen ihan tämmöiseen opiskeluun ja oppimiseen. Että se teoria on tärkeää siellä käytännön oppimisen niin kuin pohjalla. Ja minkälaisen tsemppiviestin sä haluat lähettää katsojille? Se ysiluokalla tehty päätös, se ei määrää sitä loppuelämää, vaikka siltä saattaa tuntua. Ja sitten jos niitä välivuosiakin kertyy, niin se on ihan tosi pieni osa elämää. Ja sitten yksi tärkeä, mitä mä haluan myös sanoa, on se, että ei haittaa, vaikka jää niistä ikätovereista jälkeen, koska se on taas niin kuin just se pieni osa elämää. Sä ehdit kyllä sinne kouluun ja ehdit sinne työelämään. Että tuoksi saattaa tuntua vähän ikävältä, että ne kaverit jotenkin etenee nopeammin elämässä, mutta sillä ei oikeasti ole mitään merkitystä. Eli meillä kaikilla on ne eri lähtökohdat ja tarpeet ja ne polut. Ja kuitenkin sitten kannattaa pyrkiä tekemään niin hyvin kuin pystyy, koska niin kuin munkin tapauksessa ei ikin tiedä, että milloin siitä on hyötyä. Että sitten vielä se, että jos kaikki ei ole ok, niin sekin on ihan ok. Ja silloin pitää muistaa, että koskaan ei tarvitse jäädä yksin. Ja apua saa aina ja kannattaa sitä hakea. Ja sitten se ehkä viimeinen ja kaikkein tärkein on se, että sä oot se oman elämässä tärkein ihminen. Että kukaan muu ei voi sitä niin kuin kertoa sulle tai määrätä, että mitä just sun pitää tehdä. Kannattaa luottaa siihen. Kyllä se jossain sydämessä on se, että mihin se tie vie. Kiitos. Kiitos.